Shalom, minä olen Antoniina, käytän myös nimeä Medpora. Tällä videolla puhun seurakunnan 3 tehtävästä. Jehoshua eli Jeesus tuli näyttämään meille Isän ja kirkastamaan Isän. Tämä lukee esimerkiksi Johanneksen evankeliumin 14. luvussa. Onnistuakseen tehtävässään Jehoshua eli Jeesus teki 3 asiaa, ja nämä ovat myös seurakunnan tehtäviä. Jehoshua tuli pelastamaan ihmisiä kadotukselta luokseen niin, että kun ihminen kuolee, hän pääsee Jeesuksen luo ja taivaaseen. Toisekseen Jeesus tuli näyttämään tien, joka on Jumalan sanat, Jehoshuan käskyt, joka on täytetty Jumalan sana. Ne pitävät rakkautta yllä ja ne ovat ovi Jumalan valtakuntaan. Esimerkiksi Johanneksen evankeliumin 14. luvusta voidaan lukea, että Jehoshua on tie, totuus ja elämä. Hän on se tie. Hän näyttää sen tien, miten elää, jotta rakkaus pysyy yllä. Ja tämä on samalla ovi Jumalan valtakuntaan, kun pidetään ne sanat. Kolmannekseen Jehoshua tuli antamaan Pyhän Hengen lahjan niille, jotka ovat kastetut hänen nimensä. Tämä Pyhän Hengen lahjan antaminen lukee esimerkiksi Johanneksen evankeliumin 7. luvussa ja Luukkaan evankeliumin 11. luvussa. Jeesus sanoi, tulta minä olen tullut heittämään, ja tämä tuli näkyi opetuslasten yllä helluntaina, kun Pyhä Henki vuodatettiin. Ollaan siis Jehoshuan morsian, eli se seurakunta, joka tekee sitä annettua tehtävää maan päällä. Pelastetaan ihmisiä kastamalla heitä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen Jehoshuan nimeen. Opetetaan heitä katumaan syntejä ja tekemään parannus. Opetetaan omalla esimerkillä pyhittymällä itse Jehoshuan käskyjen mukaiseksi ja opettamalla Jehoshuan käskyjä muillekin. Opetetaan se tie Jumalan valtakuntaan. Ja jaetaan Pyhän Hengen lahjaa eteenpäin. Jos sinä et ole vielä täyttynyt Pyhällä Hengellä, jos et ole saanut kokea tuota valtavaa Jumalan rakkauden täyttymystä, tuota ihanaa Pyhän Hengen täyttymystä ja sitä virtaa et koe omassa elämässäsi. Ano Pyhää Henkeä Jehoshualta eli Jeesukselta niin pitkään kunnes saat, Luukas 11 mukaan, anokaa niin saatte. Ja se on jatkuva preeses, eli anokaa niin pitkään kunnes saatte. Ja hakeudu niiden uskovien tykö, jotka ovat saaneet Pyhällä Hengellä täyttyä, saadaksesi Pyhän Hengen täyttymyksen heiltä. Ollaan seurakunta, joka tekee tehtävänsä. Pelastetaan ihmisiä taivaaseen ja tuodaan taivas maan päälle. Olen Jehoshuan eli Jeesuksen nimessä siunattu rakas katsoja.